Kun lähimettät on koluttu ja haluaa lähteä löytämään lisää, niin hyvä tapa voida liittyä polkujuoksuseuroihin. Sieltä saa mukavaa juoksuseuraa ja oppaita uusille poluille. Toinen tapa on ladata reitit vaikka Moveskautin kautta kelloon. Kello navigoi sut läpi vähän mutkikkaimpienkin polkureittien. Itsekin monesti aivan tuntemattomia reittejä käynyt kokeilemassa kellon kanssa ja ei ollut mitään ongelmaa löytää. Tapahtumien kautta on totta kai mahdollista löytää uusia juoksukavereita, ja näitähän on tullut kuin sieniä sateella. Muutama vuosi sitten meiltä löytyi 2-3 mukavaa polkujuoksutapahtumaa, nyt näitä löytyy joka viikko. Matkat aivan lyhyistä, muutaman kilometrin sprinteistä sitten tonne jopa yli 100 kilometrin matkoihin. Polkujuoksu on mukava laji myös sen takia, että jostain syystä ihmiset täällä metsässä on aina iloisia. Kaikki auttaa toisia. Se kuuluu tähän lajiin. Ei ole semmoista ryppyotsasta meininkiä, kun ollaan lenkillä tai tapahtumissa. Ja ihan tuolla kansainvälisissä kilpailuissakin niin on auttamisvelvoite. Eli kaveria autetaan aina. Mulle polkujuoksussa tärkeintä on luonnossa leikkiminen. Kaikkien kallioilta alas tuleminen, puratäkössä pomppiminen. Ja miksei vaikka kuumana päivänä pienen metsälamme yli uiminen. Mä oon ihan varma, että tällainen pieni telmi menee kaikille aikuisille hyvä.